mihin sitten perille asti. Sitä vettä niin m***kko sen katon suoraan pukkasi. Niin. Suoraan työsi sisään. Se olisi tullut kihonkin siihen. Ja vielä jarrutti se palakeen kiinni. Niin, niin kun sehän kääntö vaikka pitkästi. Matilla se tahtoo vastustaa tuon mustin kanssa näillä leireillä. Se mikko ei aina köyhää koittaa. Miten niin mukaan? En mä kyllä muista, että mitä. Heikkoja paikkoja, niin kohta se kestää. Niin, pikkuhiljaa kun täppää, niin kaikki. Siinä se nyt ämpäripat ihmettelee, että ämpäri saa olla liikaa. Töy eteen sieltä oli taas tää ämpäripat. En toi ennen kuin kiinni ruuvattu, niin näytä pahalle. Tästä tulee ainakin hiiltä. Se oli hyvä suu. Oletko? Niin, momentti. Ei, aika uhkarohkeita tuommoista. No, riski altista. Ei oo muuta tekemistä, kun puhaltaa hanskoja. Pakella kohta merkiä. Se pelää.
Kyllä, sitä voi tuotakin teppiä käyttää vaikka mihin. Se on parasta. Ylärannasta vähän tuo paikka kyllä pettänyt. Niin se vai se tuonne asti tuo vesimekki. Minä epäilette, kun ollaan Oulussa, niin nuo teipit ei ole tuossa. Ei varmasti olekaan, mutta on siinä onneksi rysini. Musti ajettiin rantaan, niin sitten ajettiin Victoriakin. Melko paljon nätimmin tuli pois kuin mitä tuonne kiville. Kyllä se reissu käy. Sitten nuo teipitkin. No kun se käy veessä, niin nehän lähtee. Markku mennä, tuleehan se tuo.